No morjes ja jatketaan Bioshockiin. Mulla on tota... Frame tippuu aika alhaalle. Näytä vaan liikkeelle kyllä siitä taantuu. Ei näköjään. Mä en... Hetkona, hei. Saatana. Vittu oikeesti pätki. Mä haluun tappaa nyt tän kusipään eka. Noin. Pieni paussi ja kohta takas. Moro. Joko tää nyt pyöris? No niin, nyt tää lähti meneen ihan... Ihan suhteellisen normaalisti. Okei, tota mä en saa. Tota, viimeks tää jäi siihen, kun mä taas sain. Otin turpaan oikein kunnolla. Ja tota... Ei henevetti, kun tää pätki. Niin, otin turpaan oikein olan takaa sitten ja tota... Homma kaatui niinku siihen ja... Musta tuntuu, että mun kuvaushomma kaatuu tähän näyttää pätkien pituus. No niin, hei, lopetas nyt pätkiminen. Joo, musta tuntuu tota, että... Se, no niin, musta tuntuu tota, että jos se nyt tästä lähde pikkuhiljaa menee tää... Peli, niin mä tota... Säättelen paremmin asetuksia, oi perkele kun tökki. Joo, tehän näin. Mä pidän pienen pausin tässä ja jatkuu kohta. Morjes. No niin, jos tää nyt lopettais tää helvetin pätkimisen... Vittu. Ähäm. Mä en oo tiedä, että mistä tää nyt oikein johtuu, mutta... No nyt se taantui näin. Joo. Ei helvetti. Ei taannukkaan. Katsotaas nyt vielä noita asetuksia tälleen nopeesti. Kaikki on normaalisti niinku ennenkin, että... Tää itse... Joo, mä vedän taas paussi. Moro ja kokeillaan nyt uudestaan, miten tää peli menee. Onks tässä nyt... No nyt ainakin... Tuntuu menevän vähän paremmin, katsotaas mitäs... Ai niin joo, täällä oli tääkin kauppa, aivan. Siihen... Seuraavaan kohtaan voisi ostaa näitä proximineja. Kolmas tosta. Yks tommonen. Noin. Tuolla ei oo mitään. Okei, jatketaan. Siinähän. Kuole. Jes, lisää healthia. Vittu kun toikin tuli koodeltua aikaisemmin. Sieltäkin jos on se healthi. Oi, kato, siinähän on heti lisää. Musiikkia. No ei näin. No niin, kato, lähtihän se. Tuleeks tota paskaks? Ei. Massio. Tota kannan ihan aikaisemmin. Noni, no. Ei se väliä. Tota kun mulla tää rupes tökkiin tää peli, niin... Mä en oikein tiedä sen varsinaista selitystä, että... Mikä sitä niinku...
mikä sitä niinku paransi tälläin tässä. Mä noita saan. Et mä heitin vertikaal synkin takaisin päällä. Niin tää niinku... Tää vaan lähti niinku sellainen paremmin... Paremmin meneen, että... En tiedä sitten, että mistä johtuu. Kyllä tässä nyt on tästä pientä freimin tippu. Mitä selvettiin? Tippumista, mutta tota... Ei niin paljon kuin tota oli äsken. Täällä on mun ansakki vielä tätä mukaan. Hyvä! Hyppää ilmaa. Et sä voi noin tehdä vittu, sä näin sit ilmaa vittu. Takas sähkö. Sähkö! Sähkö! Niin, danssi. Nyt sä kyllä kuole. Vittu. Tällä tavoin yhdestä sitten toikin oli tommonen... Puhdas vahinkolaukaus. Mut joo. Ei vittu, jaksaako sitä oikeesti vieläkin vähän pätkiä. Ja nyt näyttää sillä tavalla niinku, että ei niin vähäkään. Ei mitään käsitystä. Oliko panoksia? Niitä on ihan kivasti. Näin. Okei. Tää on aina raatoja. Ihan helvetistä. Mitä mä en ois mukaan huomannut tai tutkinut aikaisemmin. Täälläkin panoksia lisää ja... Kyllä en mä nyt niin huolimaton oo kumminkaan ollut, että mä... Sitten kun mä näitä ois kattonut kaikkia. No nää mä oon kattonut, siitä mä oon ihan varma. Sinne onnisturaa mennään nää. Okei, vitun pätkiminen, saatana. Joo, näillä ei ollut mitään ollenkaan. Mikäs leffa sieltä pyöri? Joo. Eiköhän sinne mennä takaisin käydä sit... Tossa on näitä miinoja, otetaan ne nyt tosta suoraan mukaan. Siellä oli rahaa ja porakoneen juttuja sitten tästä tota... Ja rahaa on niin paljon kumminkaan oo tota... Oho. Ei turretti eikä mitään. Mennään tota... Vittu. Mä oon taas ihan sekasin suunnista. Käydään, mennään tänne ylös. Ja. Jatketaan tästä kohta. Okei, elikkä kokeillaan nyt jatkaa Bioshockia. Tää peli nyt ilmeisesti sekoilee jotain. Tai muuta vastaavaa. Tää heitti muu niinku ihan randomi niinku tota, mikä tää nyt on, save paikkaan. Tää ei ollu tosiaan mihin se jäätiin, mä aloitin, et se niinku meni vähän matkaa taaksepäin tää peli ja kaikkea muuta, niin joutuu tota sitten joutuu sitten aloittaa täältä päin. Nyt kokeillaan, jos tää onnistuis tää systeemi. Ei vittu, nelonen. Katsotaas nyt mitenkään. Nyt katsotaan. Oo, siinä. Kuole. Helvetti.
Vähän sähkö. Lataa, lataa. Kuole. Saiks tää nyt kaiken? Mitä ilmeisemmin kyllä. Yes, yes. Vittu mä oon hyvä. Näin tää kuuluu hoita. Mä en kässä, että aina kun mä pidän tauon ja kokeilen sitten niinku uudestaan tätä, niin sit se onnistuu heti.